on jälleen uusi kausi ja uudet kujet. Emme saa antaa viimevuotisen kutosdivariin putoamisen masentaa mieliämme, vaan lähdemme tämän iltaiseen otteluun rintakaarella ja voitto mielessä. Joukkueemme on saanut hieman ulkomaalaisvahvistusta. Alaskan Varmiliigasta varsinainen kynämies Mr. Beginning. Hello everybody. Tämän iltainen taktiikkani pohjautuu Napoleonin ja Hitlerin sotasuunnitelmiin sekä myös Raateentien taisteluihin. Me emme lähde turhanpäiten hyökkäilemään vastustajan alueelle, vaan annamme kiekon heti aloituksesta vihollisille. Siirrymme kilpikon puolustukseen ja kun vihollinen lähestyy omaa siniviivaamme, hyökkäjät luistelevat laidan kautta ja iskevät vastustajan selustaan mielellään poikittaisella mailalla. Tällä välin puolustajat lymyävät piilossa maalin takana ja näyttäytyvät viholliselle vasta, kun he saavuttavat meidän maalialueemme. Mikäli ne kuitenkin saavat kassin, Läski Salonen vaihdetaan luukulle. Onko kysyttävää? Antanko mä sulle muuten, Esko, ihan oman urheilujuon? Ei tarvi. Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. Toisena hyökkääjänä Juuso Hietanen, Mikko Mäenpää Suomen puolustaja parina ja hyökkääjä kaksikona. Siellä on sitten on mitä on, koska Basio Retti lyö kiekon maaliin. Siellä on Jarkko Immonen ja Mikael Granlund ja Basio Retti pääsee maalin edestä lyömään kiekon reppuun. Ja kyllä tämä on tietysti koko pelin kuva ollut ensimmäisessä erässä. Se on muuten sillä lailla, että toi noitten valmentaja on ihan mieletön taktikko. Ja sitä paitsi sillä on ihan helvetin hyvän näköinen muija. Me on hävitty tää peli. Tästä puolustuksesta nousevalle Butlerille, Butler maalin eteen, ja vaikeaa on hirvittävän vaikeaa, ja Kyle Palmieri iskee 2-0. Kyllä Suomi on aivan liemessä näiden tiettyjen puolustajan pariin kanssa, ei kerta kaikkiaan mahda mitään. Kiekkoa ei vain saada pois, siinä Mäenpääkin seurasi lähes puoli minuuttia miestään, eikä saa. Puolella tiiviinä on siinä Jaakola, Kukkonen pyörii hyvin, sitten tulee Justin Falkin veto ja kyllä tämä toimii ihan loistavasti, ei siinä auta mikään, kyllä Suomea nöyryytetään nyt todella rajusti, siinä tulee ylivoimamaali, todella näyttävä kuvion päätteeksi ja Justin Falk pääsee niittaamaan siitä pointilta ja peli on jo 3-0, ylivoimamaali ja hiljaiseksi vetää itse kutakin täällä, katsokaa kaverin pisteitä, 4+3, Justin Falk ja kysymyksessä on tosiaan Se on sillä lailla, että mä en tuu tuon kolmanteen erään ollenkaan. Mennään Kummolan tuossa kaupungilla, mennään saunaan. Mutta pelakkaa, jos haluatte se viimeinenkin erä. Pakko ei oo, koska me on hävitty teet. Moro. Ottelua pelannut pelaaja, sitten Petri ja hakee poikittaa syötöllä Butlerin veto. Voi. Kyllä menee helposti tällä hetkellä kiekko ja Suomen maaliin. Sieltä laukoo Butler viivalta, Chris Butler ja jälleen tämä ansiokas Suomen peli, mikä tässä lähti liikkeelle, niin kaatuu saman tien siihen, että Butler toimittaa kiekon maalille. Ja kun vain 2-12 on pelattu ottelun, takaa tulee sitten Smith ja pelaa jälleen maalin eteen. Nyt on pojat kyyti kylmää, Bobby Ryan iskee 5-0. Lähes jokaisesta paikasta, minkä Yhdysvallat rakentaa ja järjestää, niin tulee myöskin maali. Ja nyt on kyyti sananmukaisesti erittäin kylmää. Bobby Ryan 5-0.